tää eräs saari, johon mun oli tarkoitus päästä, niin mä oon nyt päässyt sinne. Ja täällä on semmonen tapahtuma, mikä kestää 2 päivää. Huomenna on vielä se on vielä huomennakin. Niin mä oon nyt ainakin, mä oon väsyttänyt niin paljon, että mä ja silmiin sattu, niin otin piilarit pois. Join vettä ja mulla ei ole nyt kauhean hyvä noste tässä puheessa tässä nyt, mutta joo, ajattelin pitää pienen lepotauon, semmosen niin, miksikö sit sanotaan, diary date. Aion vähän kirjoitella ja piirrellä ja vaan levätä. Mä en tiedä, onko se sitten enää sen jälkeen se tänään auki se paikka, mutta voi olla, että menen sinne seudulle tai sitten huomenna, mutta anyways. Mulla on aamulla ollut tällainen uustuttavuus. Jookasin tuolla yhdellä kivellä ja sitten huomasinkin, nostin katseen, niin oli syömässä tämmönen yksi kaveri. Vaikuttaa tosi ystävällisellä. Siellä kurkkaa. Kaunis. Onkohan se sama? Ei itse asiassa olekaan. Se toinen, minkä mä näin, taisi olla vielä vanhempi, että sillä oli isommat sarvet. Sama väri, tollainen vaaleruske. Mihin se meni? Ai siellä. Siellä tuulispäässä oli semmonen pikku vauva vuohi, jonka nimi oli Bambi. Niin eikö tää on nyt sit se oikea Bambi-eläin? Mä oon aidatun alueen sisäpuolella. Silleen ei varmaan mitään hätää. Ei, me vaan katsotaan toisiamme. Get ready with me in the morning with the deer. Mä en usko, että ne on ihan mun auton vieressä. Siinä vain nappailevat puista. Voi, miten sulla se? Vau, wow, nousi takajaloille ja kurkotti tonne puuhun. Loppupeleissä kaikki eläimet on vähän niinku koiria. Sillä jos on tottunut ja tykkää koirista, niin sit kun on minkä tahansa eläimen kanssa, niin loppupeleissä ne on melkein kuin koiria. Ainakin vuohet ja peurat ja possut ja... Mitäköhän jos menis siihen lähelle, haluskohan ne silitän? En usko, että... Tai en tiedä. En osaa sanoa. Voin olla, että ne on... Mikä se on? Niinku kesyjä tai sillä, että ne... On tottunut ihmisten läheisyyteen. Ainakin vaikuttaa siltä aina. Tai siis ainakin vaikuttaa siltä. Mikki on valmis. Oletteko valmiita? Oletteko te valmiita? No mä näytän. Rosalan viikinkikylässä tai viikinkikeskuksessa. Kävin äsken just viikinkilaivaa katsomassa. Sitten
tuollaisella kappelilla, Helkan kappeli. Tuolla oli myös lampaita. Sitten mä katson, että mitä hän vielä keksii ja sitten eteenpäin. Moi. Mulla loppui aikaisemmin akku tuolla viikinkikeskuksessa, missä mä olin. Niin sitten mä vähän puhelimella vaan kuvailin sitä loppumatkan tunnelmia. Mut joo, reissu oli aika mahtava kokemus. Nyt mä oon jo kotona. Kiitos, jos oot kattonut tänne asti. Toivottavasti tykkäsit jonkun verran. Huomasit, ehkä mulla oli hyviä fiiliksiä, niin ehkä sait itsekin vähän inspiraatiota tai jotain sellaista. Niin kiitos paljon, että olit mukana. Ja moikka!